Kaikki tässä videossa mä pelaan mun sähkön kanssa tällaista peliä. Ja mä oon joskus pelannut tätä, mutta tätä ei voi niinku joka kerta, jos tulee tähän, niin aloittaa alusta. Joo, se on ärsyttävää. Ja me pelataan siis Ellan kanssa kahdestaan. Niinpä. Ja toi näkyy nyt tossa ylhäällä toi Ellan kanavan nimi. Ja tässä näkee Leon nimi tossa mun pään vähän yläpuolella. Ja muistakaa tilata myös Leonkin kanava. Ja muistakaa tilata myös Ellan kanava. Ja Leo, voiko sä odottaa? Oh my gosh. Oh my gosh. Tää on kuulemma easy oppi. Eikö jää, aika easy. Jos sanotaan mikä on vaara, mikä ei. Mut me koitetaan siis läpäistä tää. Mä koitin mennä. Joskus mä oon mennyt tuolla. Tossa. Mä ootan nyt Ellaa. Moi! Tästä voidaan kävellä. Ohi pisuuhi. Eikä kuulos nopeasti. Mitä helppoa tää on? Mitä me valittiin oikein? Muistatko kun me pelattiin tosi easy oppiä? Niinku pystys, jos oli sellainen rinkula, missä niinku meni läpi. Vois mennä. Niin se oli niinku vaan siinä pystys mennä siihen ilmaan. Ei tippunut. Eli se oli niin easy. Niin. Ei ole puolen häipää. Oh! Mikä järki tos on? Mä en lentänyt ihan sinne, mä hyppäsin pois. Ja se oli aika kuulus hyvä save. Ja taas mä otan Ellaa. Joo. Mä luulin, että mä kuolin jo nyt. Voi Ja tässä sanottiinkin, että tää on... Easy. Se luki easy obi. Tää on tosi helppo. Niin. No ei nyt tosi helppo, vaan ihan normaalin heillä. Normaali helppo? Onko mä en tiedä nyt mitä mä puhun, mut normaalin helppo. Black. Purple. Se on mun lempiväri myös. No niillä nyt sä teet mulle. Green! Nyt mä teen Ella sulle. Black. Tää on helppo. Jos muistaa se. Oho. Mä muistin. Ei! Se nyt mun taas on tässä. Tässä on siis rainbow-vat aika hienot. Niinku mun... Oh my god! Sä et ottanut Jos mä kuolin. vain tohon. Kyllä leikkisin. Alma Fallas. Alma Fallas. Alma Fallas. Kaikki tietää se. Mä kuolin tuohon pieneen. Odota Leonua. Oi jumala, kun mä olin raskin. Odota mua. Ai niin. Odota. Nappaa 10. Odota. Mä otan. Hui! Mä meinasin tippua. Siitä kuulisit tipaa tonne. Mä sit se olisi ollut niinku... Mä en Ei hypännyt. oo kuoliks sä? Kun mä en hypännyt. Voi vitsi. Mä kuolin, mutta mä sain checkpointin. Mä kävelin alas. Mä kuolin, mutta mä sain checkpointin. Älä otakaan mulla siitä checkpointia. Joo. Mä kuolin, mutta mä sain checkpointin, kun mun pää otti checkpointin. Hei. Houtuu. Mitä muuta tapahtuu? Sun pitää kuolla. Mä en pystynyt edes liikkumaan. Noin, mä autan sua.
Mä kuulin sen äänen. Ja mä... Oi jumala. Vähän tsemppi oikeesti tästä. Miksi mä en hyppää? Joo, I'm out. Mä sain sen, vaikka mä kuolin. Taas. Mä hyppään liian pieniä hyppyjä. Mä lähen. Mun serkkua karkuun. Odota. Prosessi voidaan vaan hyppiä tän opin läpi. Oota Ella mua siellä Mä kuulin ton äänen. Oota Ella mua siellä steikin, joo. Nyt sä et saanut ehkä checkpointia, kun sä toit muuta. Sainpas. Mun pään päältä. Sain. Mikä tääkin vähän? En mä tiedä, se on varmaan joku turkosininen. Turkosininen. Se on varmaan joku turko... Ota mäkin sen syötön. Älä oota nyt jumala. Älä oota mua siinä keltaisella. Ok? Muista ottaa. Ei bro, what? Siinä pyöri. Ei näy se oikeesti. Ei se. Joo, mä otan sua täällä. Tää on kestänyt 7 minuuttia. Aivan. Joskus me ollaan puhuttu tunnin puhelimessa. Joo, joskus yli 3 tuntia. Näinpä. Joten ei tää kauhean paljon oo vielä. Niihin aikoihin verran. Voi niin. Ai 3 minuuttia. Kuulin 3 minuuttia. Se varmaan kuuluu tässä videossa. Tää on varmaan kestänyt 7 minuuttia. Sitten... Joo. Ja skipatkaa vaan tää koko video, jos ette jaksa kattoo. Niin. Mut jos te haluatte nauhaa myös, niin kuin me, Eikö sä halus nauraa? niin sitten... Sä kautta teemään mun reittiin. I'm sure. I'm so sorry, man. Kiva, et nää katoo. Miksi mä en hypännyt? Miksi mä en hyppää? Tuossa videollakin näkyy, kun mä... Kuvaatko säkin muuten Lovi? Ai joo, niin säkin kuvat videolla. Niinpä. Oh my god, Mitä sä... puin. Älä ota. Stop. Aivan mä lipsahdin. Ai jumala, mä lipsahdin. Onko, ehkä me nopeutetaan tää kohta. Ei, jos mä nopeutan, mä vaan. Joo, ei me kyllä nopeuteta tätä kohtaa, tää on niin easy. Mä vaan muitan saada tätä niinku sun. Wuu! Mä tein mei kauhean. Mä sain sun oikeesti. Niin mäkin. Ai ekalla. Ai ekalla. Niin ton äskeisen mä sain, mutta tää ei mene muutosta ainakaan mulle. Ja kun mä voin vaan kävellä niinku. Somejättikorkeat. Mä menen ylöspäin. Mä menen ylöspäin. Rainbow-portait. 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 Mä oon yksisarvinen. Ei saa, mäkin kuulin. Yksisarvinen lipsa. Ja vakavasti.
Ella kestää vähän. Kauan. No, mä tehdään varmaan jatkossa seuraavaksi, koska Joo. muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta. Joo, muistakaa tilata kanava, koska yksi tilaaja vielä, niin mä saan 30 tilaajaa. Ja mulla kestää vähän, että mä saisin. Mutta tässä on muita videoita. Moikka!